Kaftenistyken. Jaha. Jaha, joo. Oksu joo. Oksu joo. Viime vlogis luvattiin tehdä olkapäät, koska olkapäät on kuvattu vähiten nyt. Me kuvataan ja tehdään olkapäät. Joo. Ja illalla meillä on takareisi, painotteinen jalkareisi. Etureisi. Häh? Etureisi. Onko se niin? On. Mikäs se viimeksi oli? Höpölöpöreini. Aha. Sehän oli kevennys. Ai niin se oli se. Joo. Kato. Mustekala tuli. Sieltä. Lonkero. Sieltä se vaan nappasi. Minkä otit? Minkä väri se? Ei vittu. Keltsin vei, maistuu jappalle. Mä oon tuo väitellyt tuolla pakkotoistolla yhden kaverin kanssa. Se tinkaa sillä voimailusta. Mä penkkaan saman verran, miten se kyykkää, mutta eni veis. Tuo oli täysin tarpeetonta. Tuo oli täysin vitun tarpeetonta. Tuo oli niinku tarpeetonta. Tyhmin argumentti ikinä. Joo. Sehän ei osata yhtään mitään. Ei. Okei. Kyse oli, menkää lukemaan, tää on vähän oudosti killenketjussa. Tää koko debaatti tästä. Alkoi siitä, että äly pois treenissä ja ei ole niinku mitään tolkkua. Et Nortonit ja muut tämmöset vannoo johonkin muuhun systeemiin, että ei kannata niinku mennä paukuttamaan. Se on muoti-ilmiö kuulemma vetää itsensä ihan kuoliaksi salilla, jota mekään ei tehdä. Me treenataan järkevästi kovaa. Eli me ei oksennella ja perseestä ei tuu rahkaa, niinku tässä annetaan ymmärtää. Mitä ei tuu perseestä rahkaa? Perseestä pursua rahkaa aamulla, kun on tehnyt jalkareeni. Tää lähti tästä debaattia, johon mä sitten kiinnitin huomioon ja sanoin, että kun se on hirveästi progressiosta puhuu, että pitäisi olla progressiota. Joo. Mä taas sitä, että mun mielestä riittävä kasvuärsyke tulee, kun treenataan tarpeeksi kovaa kohdelihasta ja lähdetään kutia palautumaan. Joo. Että progressio on sikäli vähän yliarvostettua, että kun on, jos varioidaan koko aika treeniä, niin eihän siinä välttämättä mitään suoraan sitä progressiota mihinkään suuntaan muuta kuin lihaskasvussa. Mm-hmm. Niin voit ystävältäsi Petrilta kysyä hänen klassikajostaan, miten ne Suomen klassikin kovimmat jalat kasvatettiin. Taisi olla Utti, joka laittoi kyykyt ohjelmaan ja siitä se sitten lähti. Kysyppä piruttasi V-logisi introssa Petrilta, että miten hän treenasi klassik aikoina. Kuullaan me muutkin, millä ne jalat on klassikissa rakennettu. Toteuttaa tätä pyyntöä kirjaimellisesti. Joo, kyllä. Mulla on aina ollut hyvät vastaattavat jalatreeniin, ettei se niinku niitä millään ihmissysteemillä kasvatettu, mutta toi kyykkyhommeli on kyllä ihan puuta heinää. Et mä en ole kyykennyt oikeastaan vuoden 2008 jälkeen yhtään, käytännössä yhtään. Ei varmaan ole yhtään kyykkytreeniä, yksittäisiä sarjoja saattaa olla, mutta ei yhtään kyykkytreeniä sen jälkeen takana. Että se alkoi ne alaselkäongelmat tulee, niin se kyykky vekäi, silloin alkoi jalat kasvaa, kun alkoi tekemään pitkää hapottavaa sarjaa etureisille, niin kuin kohdennetusti. Jalkakyykky, takakyykky, varsinkin mun mielestä huono etureisen kasvatusliike silloin, jos ne välitykset ei ole kohdillaan siihen. Ja muutenkin ne on, niin kuin, ne on ihan hyviä perussysteemejä, niin kuin, että ne pitäisi olla jokaisella mukana niin kuin kyykyksellä ja vedot. Aloittelijavaiheessa varsinkin oppii tekemään niitä, mutta ei niin sitten kehonrakennustreenissä välttämättä enää, niin varsinkin jos se treeni perustuu erikoistekniikoihin paljon, on vaikea tehdä kyykystä. Ja onhan tuo aika kokonaisvaltainen liike. Just sen takia se on vaikea tehdä. Se on pakko toistaa jotain pudotuksia kyykyssä, että silloin kun se sarja venyy niin kuin 4 minuutin mittaiseksi kyykkysarja, niin tämä alkaa pettää joku muu osa kuin jala. Ja sitten siinä on, no on kyykys mahdollista toki tehdä, mutta hyvin harvoin näkee tehtävän kyykkyä sillä jatkuvalla jalkajännityksellä. Usein on ykkösintä siinä tehdä. Teet toiston, pikkubreikki ylhäällä toista, pikkubreikki, että se ei ole semmoista niin kuin kuminauhamaista liikettä, mitä se pitäisi olla. Ja tietysti vaikea pitää, kun se alkaa keuhkutkin huutaa niin paljon hoosiannaa sitten. Kyllä ne klassikki jalat niin kasvatettiin pitkillä pressihakkia, ojennus, nynnykyykky, you name it, liikkeillä. Pitkää hapottavaa sarjaa paini koko ajan lihaksella. Ei niin mä kyykky ole tehnyt. Tuo hassu, eikä varsinkaan Utti. Kyllä siihen hommaan puuttunut oikein mitenkään, että niinku, ei itse asiassa just tää niinku päinvastoin. Eli samaa kuraa, mitä tehdään nyt, mutta joo, mutta toki nyt meillä on paljon enemmän käytössä niinku erikoistekniikoita ja me ollaan tultu niinku valovuosi eteenpäin sinne kohdelihaksen
rasittamisessa, mutta se on tietysti hyvin luonnollista, koska treeni vuosiakin on enemmän takana, että on oppinut tavallaan kohdentaa se treeni paremmin sinne alueelle, minne se pitää. Että niin kuin, et, mulla oli huomattavasti vähemmän erikoistekniikoita käytössä niin kuin klassikkiaikoina, ja se ei johdu siitä, että mä kisasin classic bodybuildingissa, vaan johtuu lähinnä siitä, että niitä ei osannut hyödyntää silloin niin hyvin. Se vaatii aikaa. Se vaatii aikaa ja tosi paljon treenikokemusta, että sä osaat ottaa erikoistekniikoista kaiken irti. Ja se, että sä osaat niin kuin oikeasti työstää sitä kohdelihasta. Et erikoistekniikat on vähän sellainen kaksiteräinen miekka. Jos ei niitä osaa kunnolla käyttää hyödyksi, niistä on melkein enemmän sulla haittaa kuin hyötyä. Mm-hmm. Jos ei niitä osaa niin kuin valjastaa siihen käyttötarkoitukseen. Sehän voi monesti mennä niin restpaussa, pudotuksessa kuin pakoissa, että kun se sarja loppuu failureen ja tulee erikoistekniikan paikka siihen, niin silloin toistojen laatu tippuu ja tehdään vaan toistoja päälle, eikä lihasta. Mennä just päinvastoin, niin se selviytymismoodia ei saisi tulla treenissä, ja se helposti tulee niin silloin, kun käytetään paljon erikoistekniikoita, mennään failureen sen yli, koska silloin se treeni alkaa tuntua epämiellyttävältä. Alkaa tuntua tosi veemäiseltä tehdä. Helposti menee semmoinen selviytymiseksi, sitä se ei saa olla. Et ne on niinku ET on helvetin hyvä keino silloin, kun niitä osaa käyttää. Mut se tietysti vaatii tosi pitkän treenikokemuksen sinne. Mutta se varsinainen progressio, mä en oikein ymmärrä, että tuossa puhutaan niinku ihan hassuilla termeillä, hassuista asioista. Et on missä tahansa urheilussa, progressio on kaiken A ja O. Sehän on siis kehitystä. Eteenpäin menoa, eikö se sitä se sanahan kuvastaa? Niin kehonrakennuksessa on ihan yhtä tärkeää kuin vaikka pituushypyssä. Pituushypyssä progressio on mun mielestä sitä, että se hyppää sentti sentiltä pidemmälle. Ja kehonrakennuksessa progressio on sitä, että sulla tulee grammossa mitattuna lisää lihasta. Se, että miten siihen kehonrakennusprogressioon päästään, on sitten treenitekninen ja systeeminen juttu. Ja siihen löytyy monta eri tapaa tehdä se. Mutta ei kehonrakennusprogressio taas se, että lisätään volyymia tai lisätään kiloja tankoon. Nehän on vain yksittäisiä välineitä saada sitä lihaskasvua aikaan, ja se lihaskasvun on se progressio kehonrakennuksessa. Ei se, että, koska se, sulla voi hyvin olla isommat volyymi tai isommat sarjapainot käytössä nyt niin kuin 2 kuukautta sitten, ja se lihaksen kokema ärsyke on silti pienempi. Ja tuossa viitattiin vähän meidän, että onhan meilläkin painot nousseet tässä, mutta mä vastasin sinne jo, että ei, itse asiassa hyvin vähän, jos me mietitään, niin no, mulla luonnollisesti merkittävästi määrätysliikkeessä, kun alkoi tosissaan vetämään, niin lihasmuistista tuli aika paljon takaisin. Mutta sitten sillä lailla, että ei meillä niin kuin älyttömästi aika samalla painolla hinkataan ylätaljat, alataljat, kulmasoudut edelleen, että ne ei ole progressiivisesti nostettu painoja. Mä niin kuin luin sen verran, kun sä pyysit. Moro. Pyysit Lukaseen, niin tuossa ollaan siinä isossa harhassa mun mielestä nytten. Niin mä en tiedä, onko tämä kaveri sitten, kaikki kunnia hänellä, mutta niin enemmän voima-ihmisiä vaikutti siltä. Koska niin kuin, se iso harha, niin kuin, meidän pitää miettiä, minkä tasoisesta treenaista puhutaan. Että aloittelijalle toimii eri jutut kuin tosi pitkälle menneelle treenalle. En mä sano, että mä oon pitkälle mennyt, mutta oon mennyt pidemmällä kuin aloittelija kuitenkin. Mut niin kuin silloin eri asiat on tärkeä. Se tavallaan se tärkeysjärjestys eri asioille muuttuu siellä. Ja mitä pidemmälle mennään, sitä vähemmän saat progressiota aikaan treenissä lisäämällä sarjapainoa tai lisäämällä volyymia. Eli just noin päin. Eli sitä vähemmän saadaan progressiota aikaan, eli lihaskasvua. Mitä pidemmälle saat mennyt näillä perusjutuilla. Ja sitä enemmän mun mielestä se vaatii syventymistä semmoisiin suureisiin, mitä ei pysty niin kuin oikein määrittämään kiloissa ja senteissä tai sekunneissa. Ymmärsimme, silloin mennään niin kuin treenin laatuun enemmän, niin niitä ei tosissaan pysty mittaamaan mitenkään. Se on tosi iso harha mun mielestä, varsinkin pitkälle edistyneelle reenaalle. Toi aloittelijalle se on kyllä ihan pätevästi niin kuin sovellattavissa, mutta se, että pitäisi joka viikko tai joka reenikierron jossain treenissä jollain laskennallisella suurella mennä eteenpäin, koska muuten se lihas on jotenkin mystisesti adaptoitunut siihen, niin se ei enää ota sitä haastetta kasvuärsykkeenä vastaan. Niinhän tässä oli mun mielestä perusteltu se, että jos ei volyymi kasva, jos ei sarjapainot kasva, jos ei tauot lyhene, jos ei jotain tapahdu, niin se lihas ei enää ota sitä ärsykettä samalla lailla vastaan, kun se on ikään kuin adaptoitunut siihen. Toi on mun mielestä ihan puppua pitkälle edistyneellä reenaajalla.
koska tuota, esimerkiksi se tapa, millä me tehdään, kun ensinnäkin eihän se olosuhde ole koskaan sama. Jos me reenataan, nyt on maanantai, eikä ole vaikka mikä päivä nyt on. Maanantai. Jos me nyt jumpataan olkapäät, me tehdään, otetaan joku yksinkertainen vaikka pystypunnerus X-painoilla, vaikka 6 sarjaa, 6 × 10. Ja sitten mun mielestä tämä, mitä tämä hakee niin ehkä yksinkertaisesti, on se, että seuraavalla viikolla pitäisi tehdä vaikka 7 × 10. Tai sitten laittaa X plus jotain lisää painoa siihen, niin, että se lihas ei kokisi sitä ärsykettä samana, mutta eihän se mene noin. Miten se lihas on siinä samassa tilassa ensi viikon maanantaina tähän 13.30 kellon aikaan, kun se on nyt. Sehän voi olla semmoisessa tilassa, että se ei kykene ottaa sitä samaa ärsystä vastaan, kun mä oon tästä monesti puhunut noissa logeissa. Eli jos on vaikka nukuttu vähän huonommissa, syöty vähän huonommissa, on enemmän stressiä, huolia, murheita, mitä ikinä onkaan, ne vaikuttaa kaikki siihen kykyyn, tavallaan lihaksen kykyyn, ottaa sitä ärsykettä vastaan ja palautua siitä. Ymmärsit, mitä mä tarkoitan? Että niin kun, eli päivä pitää reenata sen päivän kunnon mukaan ja mennä siitä yli. Ja se voi olla, että tänään se päivän kunto on parempi kuin ensi viikolla tähän samaan kellonaikaan, johtuen näistä monista ulkoreenauksellisista asioista. Niin sä et hirveästi välttämättä pysty edes vaikuttaa, vaikka haluisit. Teekö se ei niinku, naapuri voi tehdä siellä kylppäriremonttia vittu ja aloittaa 7 aamulla poraa. Ja sä et sen takia nukuttu kunnolla. Niin se, siellä ei välttämättä nouse ne samat romut, mitä viikko sitten. Se ei tarkoita, että oltaisiin menty taaksepäin reenissä. Sun pitää ylittää se päivän reenikunto. Saavuttaa se mennä siitä yli. Ja silloin se on taku varmasti riittävän iso ärsyke. Kun sä meet tavallaan sen lihaksen suorituskyvyn yli. Sä meet yli siitä, mitä se lihas on valmis ottaa vastaan. Ja höykytät sitä pikkasen lisää. No, tämähän on voimanoston perusperiaate toi esimerkiksi. Mä en ole ikinä ymmärtänyt sitä voimanostosta pointtia, että tänään on 70% päivä. Ja sitten oletetaan maksimi, oletetaan automaattisena samaksi. Kun ei se ole. 70% sun maksimista sinä päivänä sun pitäisi. Joka ikinä treeni ottaa maksimi nostaa ja laskee se prosentti siitä. Siinä leikitään numeraalisesti vaan niillä prosenteilla. Tänään on 80% päivä, huomenna 90% päivä, sitten 30% päivä, palauttava 20% päivä. Mutta ikinä ei voida oletta stabiili vakio ykkönen forever. Se joka viikko muuttuu ja se voi mennä ylöspäinkin sen treenin mukaan, niin se pitäisi. Tämä on enemmän. Tässä on isompi analogia toki suorituskykyurheiluun kuin kehonrakennukseen. Esimerkiksi me mietitään jotain pikajuoksia, joka valmistautuu vaikka olympiasataisen finaaliin joskus. Kyllähän se on selkeä progressio siinä reenissä, miten sitä haetaan sitä huippukuntoa siihen tiettyyn hetkeen. Mutta kehonrakennus ei ole suorituskykyurheilulla. Tässä ainoastaan tarvitsee aiheuttaa sille lihakselle trauma. Niitä keinoja on monia. Sellainen trauma, että se stimuloi sitä lihasta kasvamaan. Tämä on niin kuin ihan eri periaatteet toimii tässä kuin suorituskykyurheilussa. Ja, niin ja niissäkin se on käytännössä piikkausta. Niin, vähän niin kuin kehonrakennuskilpailuihin viimeinen vuorokausi niin, on progressiota ikäli, että pyritään siellä kovempaan kuntoon pääsemään asteittain. Niin, tässä sanotaan, näin, että suorituskykyurheilussa sä et voi reenaa yli tavallaan koko ajan, koska se lopputulos tulee olemaan tosi paljon huonompi. Tiedätkö sä maksimiharjoitteita koko ajan? Nimenomaan just voimanostossa vältellään niin, sitä. Ja kaikissa suorituskykyurheilussa vältellään niitä. Kehonrakennuksessa sähän pyrit tohon. Koska sä et halua parantaa sun suorituskykyä. Sä haluat antaa sen lihakselle kasvuärsykkeen. Se tapahtuu sillä lailla, että sä stimuloit ja ylistimuloit sitä lihasta sopivasti ja takaat ne palautumisolosuhteet kohdilleen. Se on loppujen lopuksi aika yksinkertaista. Ne periaatteet on eri kuin voimannossa tai pikajuoksussa tai missä vitu hyvänsä suorituskykyurheilulaisessa seiväskypyssä, mitä näitä nyt onkaan. Ja se, että miten se ärsyke saadaan, niin mun mielestä semmoinen perinteinen pitkälle edistyneelle reenaalle, semmoinen perinteinen volyymisyklitys, volyymisarjapainosyklitys ei ole se tehokkain tapa. Enää aloittelijalle se on tosi hyvä, ei sitä ei kannata niin kuin unohtaa, että mä oon itsekin noudattanut tätä vuosikaudet ihan hyvin tuloksin. Mutta enää se ei riitä. Pitää nyt aina miettiä, että mihin kohderyhmään me käytetään näitä. Mutta jos tämä kyseinen kaveri puhuu meidän treeneistä, niin silloin voidaan aika rohkeasti mun mielestä vetää se linja siihen, että ei, hän on väärässä tässä asiassa. Koskien esimerkiksi kehonrakentaja. Kehonrakentaja on mielestäni aika pitkälle edistynyt reenaa niin kuin lihaksen kasvatuksessa. Niin silloin se trauma, mikä me siinä kyseisessä reenissä aiheutetaan sille lihakselle, pitää olla riittävän iso. Ja mä ajetaan se trauma uudestaan huomenna, ja sitä seuraavana päivänä, ja sitä seuraavana päivänä. Ja pidetään vaan huoli, että tavallaan se ärsyke sille lihakselle on riittävän iso.
Silloin se on typerä ajatella sitä silleen, että me nostetaan jotain jollain vitun kaavalla ylöspäin viikko viikolta. Kun siellä on niin monta tekijää, miten me nostetaan se sama paino, sama, tai isompi paino tai isommat toistomäärät, isompi volyymi, vähän huonommalla lihastuntumalla ensi viikolla. Onko se isompi ärsyke sille lihakselle vai pienempi? Mun mielestä pienempi. Vaikka me ollaan näennäisesti paperilla, se näytetty Excel-taulukossa menty eteenpäin, se näytetty treenissä, mikä ei ole kehonrakennusprogressiota, eli sarjapainojen nosto. Mutta edelleenkin se kehonrakennusprogressio on lihasmassan kasvu. Tämä ei ole simppeli, mutta toisaalta ei ole. Silloin kun siihen tulee tämmöisiä tekijöitä, just niin kuin lihastuntuma ja tavallaan semmoiset määrät, mitä sä et pystykään siihen paperille laittamaan. Siinä tämä kaveri menee vähän metikköön noissa arvioissa, liittyen just esimerkiksi meihin ja pidemmälle edistyneen treenaan. Niin kuin, ja sinä natikareenaan ja supernatika, mitä käytin nörtteni, sitä muista puhuu, niin nörtteni voisi pysyä siellä ravintotieteiden puolella. Anteeksi vaan. Niin kuin ihan ylemmän keskitason natikkakisaa, millä on mun mielestä tosi typerällä tavalla. En tunne niin hyvin, mutta se mulla on sellainen vaikutelma, että vissiin valmentanut ihan hyvällä tasolla joo, mutta on, vaikuttaa siltä, että on fakkiutunut tosi paljon siihen tiedehörhöilyyn noissa valmennusasioissa. Ravintoasioissa tosi pätevä kaveri, mutta en mä hänestä itselleni valmentaja ottaisi. Treenihän sen takia, kun puuttuu se tietty avarakatseisuus mun mielestä siinä hommassa ja ollaan kiinni niistä, mikä toisaalta ymmärtää, kun tietää taustat, mistä hän tulee. Niin kuin se liian akateemista valmennusta, se ei mun mielestä kehonrakennukseen, niin nimenomaan sen treenipuoleen ei sovi ravintopuolesta toki. Ja nyt en ota kantaa, siis voi hänen voimavalmennukseen, se voi olla hyvä, mutta niin kehonrakennusvalmennukseen kantaa tällä. Ja sitten kun noista älypoisjutuista puhutaan, niin se tehdä riittävästi, niin se riittävän tason määrittäminen on niin pirun vaikeeta. Joten me noudatetaan pitkälti sitä, mitä armeijassa aikanaan luutnantti sanoi meille, kun me kaivettiin Rovajärvellä siltaan reikää, isoa, pitkää, syvää reikää, ja sitten sinne piti pistää TNT, että silta piti räjäyttää, jos venäläiset tulee. Ja kysyttiin, että paljonko tätä TNT, että ne laitetaan, niin kilomäärässä. Niin luutnantti sanoi, että niin paljon, että varmaan lähtee, että sitä ei säästellä. Ja jotta me ei hukata niitä treenikertoja, joita on niin kuin lukemattomia, niin meiltä ei ole pois se, että me paukutetaan siihen päälle 15-20 minuuttia tai tehdään pari ekstra kovaa sarjaa tai ekstra pudotussarjaa. Me pyritään varmistamaan, että me on tehty tarpeeksi. Sitä ei tiedä, että olisiko se ollut puoli tuntia sitten jo riittävä, mutta kun me ei tiedetä, niin me otetaan varman päälle, koska se ei ole meiltä pois, vaan se on kiva. Kun ei mennä liian... Niin järki tietenkin se, niin. Joo, tässä toisaalta tullaan siihen, että et siinä vaiheessa, kun se riittävä stimulaatio aikaan saatu, niin on huomattavasti sen lihaskasvun kannalta edullisempaa lopettaa treeniä ja mennä palautumaan. Sen kun tietäisi. Meillä on muutamia indikaattoreita, mitä me on huomattu. Nykyään, niin vähän paremmin osaa ja paremmin musta tuntuu niin kuin kuukausi kuukaudelta ja niin kuin, teet sä, kun aikaa menee eteenpäin, sen oppii huomaamaan, että milloin se riittävä ärsyke on, niin kuin on aikaan saatu sinne niin, että se... Kun nämä on näitä, että nämä on aina sit, niin kuin pitkälle edistyneen reenaan juttuja, niin kuin nämä lihastuntuman ylläpito läpi niin kuin raskaankin sarjan ja milloin lihas on riittävän väsynyt, niin mä ymmärsin, että aloittelijalle nämä on vaikeita juttuja, koska en mäkään näitä 4-5 vuotta sitten, oli tosi vaan, en mä pysty tuommoisia asioita itsestäni määrittämään, että onko tämä nyt hyvä vai ei. Sieltäkin se on helpompi katsoa sitä kirjasta, että tuon verran nyt tehnyt tuon verran, niin varmaan on mennyt vähän eteenpäin. Kun nimenomaan pitkälle kehittynyt reenolla, se ei ole noin. Se ei vaan noin, koska siellä on ne laadulliset tekijät, niiden rooli kasvaa, mitä pidemmälle mennään ja niitä et pysty määrittämään eikä mittaa niitä mitenkään. Ja sitten on ihan turha vetää tähän se ero niin natikkareenaan ja muidenkin, kun nämä on aina sama, että kovat natikkapowderit niin tekee paljon maastavetoja ja kyykkyjä. Joo, mutta tämä on se muna vai kana. Että niin tekeekö ne niitä ja on sen takia hyviä bodareita, vai onko se niin kuin on aina puhuttu, että natikan kuuluisi tehdä näitä. Niin sitten ne tehdään ikään kuin varmuuden vuoksi, ne olisi ihan yhtä hyviä bodareita ilman niitä liikkeitä. Niin, ikuisuuskysymyksiä, niin jos ei ole... Että muna vai kana, ja kumminpäin tämä niin kuin menee, että nämä hormonalliset vasteet ja muut, niin ne on semmoista marginaalipiperrosta rehellisesti. Että joo, antaahan ne tutkitusti sitä vastetta. Mutta sä voit sakkaa ne vittu testonousut sillä just yhdellä huonosti nukutulla yöllä, niin silloin se vittu... Tiedätkö, muutama... Niin kuin millimooli siellä täällä lisää sitä niin kuin testosteronia, mitä vedoista saa, niin se on niin kuin sakattu jo sillä.
että ne on niin marginaalisia asioita, että vaikka pitkän ajan kuluessa niitä saattaisi tulla merkittävä helposti ihan arkisia asioita. Katkes, jatku. Niin ei toi on niin kuin, no ei muista merkittäviä asioita nämä niin kuin, edes niin kuin natikkapodareilla pitäisi keskittyä muihin asioihin, tärkeimpiin asioihin. Sitten kun tämä kilometrejä treenaamissa on takana, niin tuntuu tietämys itsestään ja siitä omista treeneistä ei tarkoita, että jos esimerkiksi mä tinkaan tuolla meihin viitatessa viesteissä jostakin, että se olisi oikein. Mutta tässä on kuitenkin jonkun verran koettua dataa takana, että mä oon itse mennyt ihan voimaprogressiolla, tehnyt tuloksia penkkipunnuskisoissa asti ihan, ja olen treenannut suorilla sarjoilla vuosikausia, tehnyt näin ja näin, ja todennut nytten, että jos mä penkkasin 200 alimmalla kehonpainolla ikinä ja on fyysisesti lihaksilta niin isommas kunnus kuin aikaisemmin, niin tämä systeemi osoittaa ainakin mun kohdalla. Ja okei, sullakaan 26 kilon nousut lihasmassassa, niin voi osoittaa, että tämä hirveän perseelle olisi mennyt. Ei, mutta tässä on toki nyt sen systeemin lisäksi tulee se, että me ollaan koko ajan kehitytty reenaajina. Että sinne on tullut niitä laadullisia tekijöitä myös lisää. Että niin kuin minkä mä sanoin, ne on niitä ei-mitattavissa olevia hommia, mitä ei pysty sinne reenivihkoon oikein millään tavalla kirjoittelemaan. Et niin kuin ehkä mä kokin sen kehonrakennusreenin, se progressio niin kuin pitäisi olla kahdenlaista. Toinen on se, että lihasmassa kasvaa. Ja siellä on se toinen juttu, että sä et kehity niissä kiloissa ja volumeissa, vaan sä kehityt treenaajana. Susta tulee parempi harjoittelija koko ajan. Ja sä opit treenaamaan tehokkaammin niitä kohdelihaksia. Oli ne sitten keinot mitä hyvänsä siihen, mutta toi voisi olla se toinen osa-alue niin kuin progressiota, mikä sitten tietysti toi johtaa siihen aktuaaliseen kehonrakennusprogressioon, eli lihasmassan kasvuun. Asa tai iso tai ISO, se on niinku asa-arvoa, sanottiin aikanaan. Asahan oli television merkki. Niin. Oliko kotimainen jopa? Asa oli myös suomalainen räppäri-avain. Mitä tarkoittaa, kun rekan perässä lukee TIR? En tiedä. Se ei ole varmaan tavallista isompi rekka. Tiedätkö, se sininen lappu, missä lukee valkoisella TIR? Miksi se lukee? En mä tiedä, mutta Robertti, miksi se lukee TIR? Onko se nähnyt niitä? Kyllä se ulkomaalaisissa. TIR? Ei kaikissa lukee. Kaikissa isossa. Ehkä se on tavallista isompi rekka. Autoilija tietää perässä olevan, nyt on möhkäle edessä. Tavallista isompi rekka. Niin. Tavallista TIR. No se on. Mutta meillä on tavallista isommat olkapäät kohta. Joo. Största, Smöligare ja Axel. Vad skrattar du om mig där? Va? Mikä se? Möhkö, ei möhköfantti. Höntifantti. Möhköfantti oli tossa nallapuissa. Missä? Ei, mä nallapuissa, möhköfantti. Niin oli möhköfantti. Eikö se ollut? Se oli vihalla. Niin, möhköfantti. Se oli se hirviö. Möhköfantti. Tota, sä vasta lämmittelet, mäkin lämmittelen. Joo. Elikkä joku semmonen kiva satujuttu. Eikö nyt naureskella, kun tää reeni, kun ei huolestunut, vedetään liian kovaa, niin joo. Vedetään nyt möhköfanttireeni. Niin. Höpötellään vaan, niin. Katsellaan maisemia ihan vähän. Vetellään ihan, sattuu täällä, eteneks? Vuoron perään. No. Vedetään sillä lailla, että yks käsi menee alas tuonne ylös. Rumpalit osais. Niin osais. Mut tää on lämpäreitä, niin tuo perään kunnolla. Joo, tehdään vähän systeemiä. No niin, sitten. Tää on tämmönen tekohelvetti. 90 kiloa kymppi. 75-15. 50. 60. 60-20. 35. Tai 40-30. Joo. 35 tai 40, jompa kumpa. Ei oo kivaa. 1. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 1. 2.
30 potkua. No niin. Yksi. Kaksi. Ja taas. No mennään tää väärinpäin nyt. Laitoinko sä enemmän kuin 40 sulla? Mulla on 40. Pistä se 50. Se on kyllä liikaa varmaan. Ei niin. Laita vaan. Laita 4-5. No laita 4-5. Keskelle kirkko. Ja tota... Keskelle kirkko. Mennään. 30. 5. 6. 7. 8. Laita 50. Ota sit vähän taukoa. Tuo laita vaan suoraan. No otan se. Miks? Ei me lasketa tosta. Ai tää ei ollu aloitus? Ei ollu, sori. Tää ei ollu aloitus. Sitten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Sitten voit olla mukana. Tää on, nyt on liikaa tähän. Toi, voi pisattu. Joo. Tää on yli iso nyt. Jarro. Pidä liikkeessä. Tähän sairastaa se, mistä se alkoi. 1, 2, painaa sitten 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Se oli ihan puoli napakka. Toi paino, kun se oli sama, mistä se alkoi. Eikö siellä ole vähän tarkoitus? No mä käsit, se idea on semmonen. Limpparitauko. Mulla on pyyhä hukas. Niin on mullakin jäänyt kotiin. Tää on vähän niinku tulee hiki. Limppari ja sitten jatketaan seuraavaan setin. Pystysoutu. People of the combination. Civil aviation.
Ja sitten samalla painolla 3x5. Ja sit femma. Hyvä. Vie vito. Ja sit lähtee ekstra rundi sillä failulla. Loppuun asti vaan. Tullaan siihen varmaan. Pakko toisteen ongelmia, kun omat olkapäät on niin hapoilla, niin tosi kettumaista auttaa. Tuntuu, että ei jaksa itsekään auttaa. Kun ei tekijä jaksa tehdä itse, eikä auttaja saa ottaa pakko toisteen. Vähän vaan dilemmassa. Jotain vielä. Eikö? Kyllä. Joo. 3 tunnin päästä pitäisi olla tekemässä jalkoja, että kiskastaan tähän joku. Niin meillä on 3 tunnin päästä treffit täällä. Varmaan 7 tuntia. Veikkaisin. Jaa. Otetaan vähän jotain käsipainoleikkiä tohon. Eikö? Joo, katsotaan. Arska nousut. Jaa. Eikö se ole, onko toi täynnä toi? Katsotaan. No nyt täällä on päästy turhapuroihin. Se niin se sama, joo. Niin siellä on laittanut ne bloopersit tavallaan siihen niinku suoraan keskelle leffa. Mistä kun yhtäkkiä rupeaa vetämään, että hanskat, kun taas sitten kasvat sormat. Joo. Siinä rupeeksi toinen. No siinä on, joo.
Se oli jo lottovoittaja. Hei. Kunnan Turhapurin lottovoittaja. Selitätkö ystävällisesti, mitä tehtiin tuohon loppuun? Miesten puolella. Niin meni se viimeinen. Tehtiin vaan... Vaan triplapudotus. Niin, joo. 20.8. Sitten heti pikkupereikki 18.8. Sitten 16.8. Paitsi meiltä varastettiin painot sinne välissä. Joo. Kesken kaiken. Roisto vei totta kesken kaiken siitä. Sama ihan. Ihminen. Sama aika mä lastasin viime käsireenissä tuota tangon siihen valmiiksi ja menin, taisin mennä juomaan ja tuun siihen, niin se värkkäilee sille naruja. Hyvät ihmiset, ottakaa ne kanssareenajat huomioon. Se vähän sitä, mä oon ennenkin tässä sanonut salitietoisuus siitä, että jos siinä on lastattu tanko, niin okei, voihan se olla jäänyt, mutta hyvin todennäköisesti siinä jollain on kesken. Mm. Että se on niinku pikkainen semmoinen ymmärrys, että joku, että missä vähän ihmiset tekee ja niinku hahmottaa sitä tilaa ja tapahtumia. Vai mitä, Renne? Mä oon 100% samaa mieltä kaikista, mitä äsken sanoin. Rennellä ei Sacred Ragein paita. Kunnon 80-luvun trässi. Kyllä mä suut liikaa rannut. Alkuperäistä. Toi vähän niinku oli tota noita... Rigor Mortisia, mitäs nää? Kaisluvun trässi, se oli kyllä niin soitanallisesti aika kura. Aika, oi niinkö... Ruvetaan arvioimaan, aika paskaa se oli. No, mutta se on... Mihin? No Slayeri hän sen koko genren melkein loi. Soitannollisesti paskaa. Mitä se tarkoittaa? No, ei mitään hirveän teknistä eikä vaikeaa. Mutta ei verrattavissa... musiikki ole teknistä ja vaikeaa. No ei, kun siis niin kuin verrattavissa punk-rockiin. Hyvin säätänä samantapaisesti. Virveli hakattiin trässissä ihan perkeleestä. Mutta... Trässi oli teknisempää, kun tässä sen ajan punkkia. Sen niin. Ihan nähnyt, että kuitenkin niin yritti edes olla hyvin. Mutta musiikki, joka kuulostaa hyvältä tai se ei kuulosta hyvältä? Toi on just se niin kuin hyvä pointti, mikä niin kuin, mistä mä itse ei tajun niin musiikin niin. Tekemistä mitään. Niin ainoa niin kuin kriteerimästä dumaat on se, että kuulostaako se hyvältä tai ei. Muista, kun muusikoiden kanssa kuuntelee musaa, niin huomaa, että ne ei pysty nauttimaan sitä musiikista. Ne kuuntelee vain epäolennaisia asioita, kuten niin kuin sitä, että soittaa joku sitä vittu oikein. Ja sillä on mitään väliä, jos se kuulostaa hyvältä. Eikä musiikkia tehdä muusikoille, ne tehdään maalikoita varten. Ne on kuitenkin ne, ketä sitä kuluttaa. Tiedätkö, niin kuin, ei taiteilijat piirrä tauluja toisia taiteilijoita varten, vaan se on niin kuin, joko se näyttää hyvältä, tykkää tai se et tykkää. Sama se, että miten teknisesti sitä pitu sutia siinä on käytetty. Voisi tästä tehdä tämmöinen asiayhteyteen liittyen vanhaisen sieltä, kun se voi vähän sama, se on ihan sama, miten sä sen teet, kunhan se tuntuu hyvältä. Niin, se on, tähän pätee hyvin monen elämän osa-alueeseen, eikö? Onko se niin kuin myötä vai ryskyä? Niin, myötä vai vastaan. Tuntuma tärkein. Eikö me tästä puhuttu introssa? No niin, joo. Nyt menee taas semmoiseksi, että jos me pistetään tätä televisio kiinni. Televisio, laitetaanko televisio kiinni? Ja jatketaan jalkareenin merkeissä 3,5 tunnin päästä. Joo. Niin, joo. Nyt jumalauta, nyt pitää muuten lähteä. Niin.